sinä myös. Ja hei, mä sanon, että tätä sä et tee enää. Kato nyt. Tää on leipumista varten. Sepä mä tehnytkään. Katse kissalla niitä ruokia. Hei, annat sä niitä kissalla? Arvattiin mitä mä teen. Lopsista. Soitetaan omaan numeroon. Katsotaan, missä meidän puhelin on. Aha, missä se on, Ukko? Ukko! Missä se on? Älä vastaa kuitenkaan, eti vaan puhelin. Missä se on? Onko se missään? Hei! Säätettäjääkö se oton? No niin, hae se, mutta älä vasta. Hyvä, okei. Löytyy. Mä otan kiton luokkaan. Enkä ota. Kissa sai syödä. Lopetekö joo. Kitu! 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 Ata! Missä? Thank you.
Kiitos.